miten valtavan tuhon tämä maakunta on saanut kestää. Kun ajatellaan, että ensin 400 000 karjalaista siirrettiin Suomeen ja pois kotiseudultaan, sitten 200 000 lappilaista palasi raunioille. Saapa sanoa, että suorastaan nälkäkin nähtiin ja varmaan olimme aliravittujakin, että monella tavalla kotoa saatiin paketteja ja avuksi ja ruokalahan meillä oli, mutta eihän siihen ruokalankaan tahtonut riittää ruoka mistään muualta kuin Saksasta. Kaikki muut olivat maat meille sodassa ja vihollisia. Tämähän oli täyttä työtä ja suurelle osalle ihan raskasta ja paljon lottiahan kaatuikin ja tekivät korvaamatonta työtä. Sotalaki, sotaelämä, se on vain käskyä. Ja pelkää, joka mies siellä pelkää, mutta selvittiin se pelko koittaa voittaa. Viimeinen juna, joka silloin lähti, kun saksalaiset olivat jo lähdössä pois. Menimme sen ensimmäisen pikkujoen tai ojan yli, niin silta räjäytettiin takana. Ja joka kerran, kun mentiin jonkun tuommoisen yli, niin kaikki sillat poltettiin. Ensimmäisen, kun kaksi poikaa meni silloin juhannuksen seutussa, oli Pistojärvä. Joo. Vaikka ne ei mennyt sitä minun joukkueesta, mutta meni sitä toisesta joukkueesta. Kaksi hienoa kaveria. Niin silloin huomasi, niin nyt kyllä mulla on nyt sodassa. Näin täällä saattaa käydä. Olin 17-vuotias ja hän kuiskasi kuitenkin, että aletaan kirjeenvaihtoon. Ja meillä oli puhetta, että me rupeamme niin kuin ennen tuota kenttäpostia lähetettiin. Tuleekin kirje, jossa ilmoitetaan, että hän on kaatunut. Ja se oli semmoinen isku nuorelle tytölle, joka oli tämmöisen ensin kokeen, niin kuulka, että minun äiti huomasi, että nyt minä en oikein kehdannut itkeä, kun hävetti, että olenko minä niin rakastunut, että minä itkeä. Ja vanhemmat itki kyllä, että kun tuettiin heitä, mutta heti sanoi, että hei Alli, menepäs äkkiä liiteriin ja valitsi oikein pieniä puita, keitetään hyvät kahvit tässä. Ja minä juoksin sinne ja siellä mä itkin ensimmäiset tämmöiset surun kyynelet, todelliset kaatuneen ihastukseni. Aika kova rähinäpäivä oli ja me tämmöisen bunkkerin eteen joku siinä siinä meni suihkut selän takkaa. Niin siinä ei ollut mitään muuta konstia, jos meinaat tästä pelastua. Se piti maata siinä ja ajatella, että miten tässä käy pian. Silloin kun tehtiin tämä ensimmäinen yritys hankkia näitä Ihantalossa näitä panssarivaunuja Suomeen, niin Neuvostoliittohan antoi valtavan tykistökeskityksen. Se oli siinä 600 tykkiä ampui siihen mäkkeen. Ei yhtään yksityistä räjäytystä ei kuulunut. Koko ajan oli semmoista pauhua. Ja aivan ihme oli sitten, että sieltä sitten selvisi hengissä kotiin. Niin siinä välillä yksi oli sanonut, että no Honkanen, minkä se tuon näköinen ole. Niin minä sanoin sille, että no tämän näköinen minulla on ollut aina ja taisinpa kervatakin vielä. Ja menin sitten sinne. Niin sitten siellä kun menin omaan porukkaan, niin että mitä on sitten, kun kaikki pyörähti minun ympärille. Ja sanoit, että ja sitten minä olin itsekin katsomaan, niin minä olin keltaisen vihreä koko mies. Asset, kaikki, mitä ikinä voipi olla. Ja siinä otettiin minun vaatte pois tietenkin. Ja niin sairaalaan. Mulla on lukee siellä sotasairaskertomuksessa, että ja kello määräkin, että on saanut kaasun myrkytyksen. Vaunun johtaja sanoi sille kuljettajalle, että mehän ei jäähän oottelemaan, että ei muuta kuin metsän kautta tuolta takaisin tielle. Ja se, niin se teki myös. Ja sitten kun se alkoi nousemaan tielle, niin siinä olikin juuri se panssarimiino. Ja se räjähti ja se vaunun keulo kärsi valtavat tappiot. Ja se etuvainen telapyöräkin lensi ainakin 100 metrin päähän. Ja minä olin muutaman 10 metrin päässä siitä räjähtyspaikasta. Mutta olin sen oman vaununi suojassa niin, että mulle ei käynyt mitenkään.
Ja sitten tämä tapahtuma vielä päättyi surullisesti, kun tämä samanaikaisesti, kun tämä vaunu ajoi miinaan, niin tämä vaunun johtaja oli hyppäämässä vaunun keuralta sinne tien päälle. Ja kun se miina räjähti, niin sieltä menikin tuota särpäle tuonne leuan alta aivoihin ja se kuoli siihen. Ja tämä kuljettaja invalidisoitui, koska se täräytti niin voimakkaasti panssarivaunun pohjalevyä, että sillä meni kantapäät hajous. No sitten kuitenkin minä tämän samaisenkin keuhkovamman takia tietenkin taas kerran joutuneen keuhkotautiin sairaalaan. Ja se sanoi mulle näin, että jos sinä elät korkean ikään, niin sulla on vaikeuksia hengittää. Ja ne on mulle nyt tullut. Joo. Kuinka ankelta se on ollut sitten se ihmisten elämän alku siinä, kun on tultu ja savupiippu on ollut korkeintaan pystyssä. Ja niin kuin Rovaniemikin täysin savupiippuja törrötti vain siellä täällä. Aivan kauhistellahan sitä sai koko jokivarsi ja kaikki. Ja sen muistan, kun katselin sitä Rovaniemen kaikkia, niin olihan siellä kuule jotakin pystyssä. Oli kuule semmoinen iso mainos tämän kaiken kurjuuden keskellä loisti. Klubi 7 piristää. Se oli tupakkamainos. Kun lähdettiin saunakankalta, saatettiin vähän päästä nauraa, vaikka taas takanapäin oli hyvin hiljainen rukoileva hetki ollut. Että kyllä se yhteisenkin oli siellä kyllä niin veljellistä. Ihmisellä tarvitsee olla elämässään toivoa. Minkä enemmän hän löytää niin kuin lähimmäisestäänkin hyvää, sitä parempi ihminen hän on. Pitäisi aina yrittää katsoa niitä valoisampia puolia ja olla myöskin kiitollinen, mitä on saanut elämästä. Että huomaa sen, mistä kaikesta voin olla nyt kiitollinen. Pyrkii olemaan työssään ahkera, tunnollinen ja rehellinen. Sillä tavalla, että sen sitten muutkin huomaavat. Ja kaikki työ, mikä tahansa, jota pitää tehdä, niin se on arvokasta ja hyvää. Ja mitään työtä ei pitää niin kuin väheksyä eikä vähätellä. Ihminen, kirjoittanut Onerva. Mikä olen? Tähden lento luojan ikuisessa yössä. Tomun jyvä aavan aineen lakkaamattomassa työssä. Mutta sentään tahdon antaa hehkun hetkelleni tälle. Tahdon loistaa, tahdon laulaa kiitoslaulun elämälle. Tahdon laulaa, mitä siitä jos mä lopuin konsa aloin. Mutta silmän räpäyksen valokaarin yössä paloin. Hetken hehkuin liekki sydän, aurinkona maailman oman. Tunsin kauneuden kaipuun, rakkauden rajattoman. Alistukaa avaruudet pienen tähden välkynnälle. Tahdon loistaa, tahdon laulaa, kiitos laulun elämälle.